Terve. Terve, terve. Tulit vaan vaikka oli näin kylmä. No joo, mitäs pikku pakkaus. On sitä nyt perkele ennenkin kylmä se. Älä nyt vielä hikenny. Meidät sä kuitenkin hermo syöllä. Ai miten niin? Joudut väijyä jonkun uuden hyypion kanssa. Joudut opetat sille kaiken. Vitu. On kuulemma joku kriminaali. No mistä sä se jo tiedät? Pikkulinnut lauloo. Sun pikkulintus tiedetään. Akka sompeluseroa juuri jo kumminkin. Pittuuks mun akkaa tähän vedät? Sieltä se taitaa tulla. Iltaa. Iltaa. Onko tämä se vartija vaikka kakkonen? Joo. On se uusi värvätty Ojala. No niin Ojala. Sä oot päässyt leiväisyydestä kiinni. No, pakkoa se jotakin eläkseen tehdä. Vittu, homma kaas ammatin valinnut. Täällä nyt seistä tunnista toiseen. Aika kummallinen jätkä se uusi. Niin se Ojala. Joo. Aika kumma hyypiä. Ei tollanen mies kyllä tuu täällä pärjäämään. No ei todellakaan. Paljonko muuten kelloa? Se on taas pian aito. Vauhtia nyt tänne jäätyy! No naama kiinni! Näin huura. Mitä suotaan viimeistä päivää perheen? Älä nyt huura, ei täällä jaksa täällä kylmässä tapella. Onko ollut kylmä? No arvaa. Älä väännä. Täällä seistä pari tuntia pakkaisessa. No, häipykää. No niin, nähdään taas. No, no niin. Salut. No moi. No eihän tämä nyt mikään äävihomma on, mutta eipä nyt oo parempaa kautta. No se nyt on kuule sama mitä tästä tekee, kun vain rahaa saa. No niin, on tietysti. Mutta ajattele, kyllä mä mieluummin olisin ainakin helpommassa hommassa. Ajattele vaikka joku autokauppia. Niin. Nyt olisi vapaata ja saisi siis tuon baarissa juoden olutta ja joku natuuli sinne vierellä. No kyllä mä voisin järjestää sinne baariin juomaan olutta ja natu vierellä. No kyllä mä pääsen huomenna itsekin. Ei, mutta mä voin järjestää sun sinne vaikka heti. Heti, ootko sä terve? Täällä korvesi ei muuta kuin tämä vitun portti. No ei, sit on joku sä haluat. No vittu, kai mä nyt haluun, mutta miten? Sun täytyy vain luottaa ittees. No multa ei kyllä itse luottamatta puutu, mutta sulta puuttuu jotakin, jos sä tuollaisia houdit. No haluut. Mutta sulla on aikaa vain 2 tuntia. Joo, joo. Joo, joo. Alkaamaan sieltä meidän kutsuilta. Mistä kutsuilta? Älä nyt viitti. Et voi väittää, että muistaisit. Sä lähit jo alkuillasta. No, unohdetaan menneet. Mutta nyt et kyllä karkaa. Mun täytyy lähteä kahdella. No et varmana mene. No älä nyt ole tosissaan.
En mä kyllä sun edes tunne, mutta mitä tuon nuo välittää? No et sä nyt niin juuris ollut, että sä muistaisit. Kai mä olin. Mut kuule, ei jaksa enää tanssia. Mennään mun huoneeseen. Lehtimäki ja Kivinen, valmistautukaa portille lähtöön. Jää nyt siihen, niin mä käyn vessassa. No mikä on olo? Väsyttääkö? No arvaa. Ei paljon tullut kuule viikonloppuna nukuttua. Mitenköhän se Kaitsu on pärjännyt sen Ojalan kanssa? Näytti olemaan aika outo tyyppi. No eikö mennyt jo meen? Eikäpä se ole pakko. Eikö sillä helvetin Kaitsulla ole taaskaan sitä kelloa? No ei mikään ihme.